jälkeen ainakin tiedetään, että no missä Raamatun kohdissa tästä asiasta puhutaan ja ehkä tiedetään jotain, mitä Luther kirjoitti tästä aiheesta ja jotain, miksi hän kirjoitti, ja sitten ainakin minä odotan suurella kiinnostuksella sitä, että mitä minun pitäisi ajatella nyt. En oikein tiedä vielä, mutta Santeri kertoo sen sitten, että mitä ajatella tämän päivänä tästä. Ennen kuin mennään tähän ensimmäiseen osioon, niin laitetaan vielä kädet ristiin ja rukoillaan. Pyhä Jumala, taivaan Isä, me pyydetään sinun siunausta ja läsnäoloa tähän iltapäivään. Pyydämme, että avaa meille sanasi ja avaa omiesi kirjoituksia. Opeta meitä ja näytä niitä asioita, joita on hyvä ajatella ja joista tehdä johtopäätöksiä. Ja unohtaa sitten se, mikä ei ole oleellista. Ole kanssamme ja kulje kanssamme. Anna meille, mitä tiedät meidän tarvitsevan. Me Jeesuksen nimessä rukoilemme. Aamen. Kolme alustusta ja keskustelua ja mennään niistä alustuksista ensimmäiseen. Mulla on nämä diat on paperilla, mutta en anna niitä vielä, koska melkein ehkä mukavampi niin, että katsotaan tuonne valkokankaalle ja puhutaan ja minä puhun ja keskustellaan ja joko sitten iltapäivän lopulla jaan noin omat paperit ja voi olla, että Timolla on paperia ja Santerilla ja ehkä sitten lopussa annetaan kaikki taikka tässä välissä, mutta ainakaan minä en tässä vielä alussa anna ja sitten on Timosta ja Santerista kiinni, kuinka he omien alustuksen kanssa tekee. Mutta ensiksi me kysytään sitä, että kun tällainen teema, joka ei varmaan ole se meidän uskon kaikkein keskeisin asia, tosin Timon kanssa tässä on puhuttu, että vaikuttaa aika moneen, yllättävänkin moneen, uskon kannalta hyvinkin keskeisiin asiaan. Mutta aloitetaan sillä, että kysytään, no mitä Raamattu meille sanoo antikristuksesta? Ja luodaan tällä tavalla sitten pohjaa näille seuraaville alustuksille ja keskustelulle. Varmaan muistetaan joku Raamatun kohta, jossa antikristuksesta puhutaan, tai sellainen Raamatun kohta, joka voidaan ajatella, että siinä on kyse antikristuksesta. Niitä kohtia on tässä minun alustuksessa yhdestä kirjeestä oikeastaan kolme kohtaa ja sitten kahdesta muusta Uuden testamentin kirjasta sitten lisäksi ne kaksi muuta kohtaa. Ensiksi tuo sana anti. No tiedetään, että jotakin tällaistahan se tarkoittaa. Voi olla siis aika tämmöinen niin kuin neutraali sana, olla jotain vastapäätä. Ei käytetä niin kantaa, että minkälainen niin kuin ikään kuin tämmöinen arvolataus siihen sisältyy, taikka se, että onko toinen toista vastaan, vaan ihan konkreettisesti olla toista vastapäätä. Sitä voi sana anti tarkoittaa, siis se kreikan sana, joka tässä sanassa on, josta tänä iltapäivällä puhutaan. No sitten sillä voi olla se merkitys, ja hyvin usein on, että on todella jotakin vastaan. Ei vain vastapäätä, vaan on toista vastaan. Toimii. Sanassa on jostain tänä iltapäivällä tällä tavalla. No sitten sillä voi olla se merkitys, ja hyvin usein on, että on jotakin vastaan. Ei vain vastapäätä, vaan on toista vastaan. Se on toimii. Sanassa on jostain tänä iltapäivällä tällä tavalla. No sitten sillä voi olla se merkitys, ja hyvin usein on, että on jotakin vastaan.
se ei vain vastapäätä, vaan on toista vastaan. Se on korva. Toimii, kun sanassa on just tällä tavalla. No sitten sillä voi olla se merkitys, ja hyvin usein on, että on jotakin vastaan. Ei vain vastapäätä, vaan on toista vastaan. Se on korva. Toimii, kun sanassa on just tällä tavalla. No sitten sillä voi olla se merkitys, ja hyvin usein on, että on jotakin vastaan. Ei vain vastapäätä, vaan on toista vastaan. Se on korva. Toimii, kun sanassa on just tällä tavalla. No sitten sillä voi olla se merkitys, ja hyvin usein on, että on jotakin vastaan. Ei vain vastapäätä, vaan on toista vastaan. Se on korva. Toimii, kun sanassa on just tällä tavalla. No sitten sillä voi olla se merkitys, ja hyvin usein on, että on jotakin vastaan. Ei vain vastapäätä, vaan on toista vastaan. Se on korva. Toimii, kun sanassa on just tällä tavalla. No sitten sillä voi olla se merkitys, ja hyvin usein on, että on jotakin vastaan. Ei vain vastapäätä, vaan on toista vastaan. Se on korva. Toimii, kun sanassa on just tällä tavalla. No sitten sillä voi olla se merkitys, ja hyvin usein on, että on jotakin vastaan. Ei vain vastapäätä, vaan on toista vastaan. Se on korva. Toimii, kun sanassa on just tällä tavalla. No sitten sillä voi olla se merkitys, ja hyvin usein on, että on vain vastapäätä jotakin vastaan. On toista vastapäätä, vaan on toista vastaan. Se on korva. Toimii, kun sanassa. Sitten sillä voi olla se merkitys, ja hyvin usein on, että on vain toista vastaan. Se on korva. Toimii, kun sanassa on toista vastaan. No sitten sillä voi olla se merkitys, ja hyvin usein on, että on vain vastapäätä. On toista vastaan. Toimii, kun sanassa on toista vastaan. Toimii, kun sanassa sillä voi olla se merkitys, ja hyvin usein on, että sillä voi olla se merkitys, ja usein on toista vastaan. Toimii, kun sanassa on toista vastaan. Toimii, kun sanassa on toista vastaan. Toimii, kun sanassa sillä voi olla se merkitys, ja hyvin usein on, että on toista vastaan. On toista vastaan. Toimii, kun sanassa on toista vastaan. Toimii, kun sanassa sillä voi olla se merkitys, ja hyvin usein on, että on toista vastaan. Usein on, kun toista vastaan. Toimii, kun sanassa on toista vastaan. Toimii, kun sanassa on toista vastaan. Luultavasti tarkoitetaan, että kielletään Jeesuksen olevan Kristus, kielletään poika. Joka tapauksessa selvää, että siis tällainen uskonnollinen käsitys. Uskonnollinen käsitys, väärä uskonnollinen käsitys, ja siksi sanotaan, että on valehtelija. Ei puhuta niinkään tällaisesta maallisesta vallasta tässä yhteydessä, vaan tällainen uskonnollinen käsitys, väärä uskonnollinen käsitys, valehtelija, ja tällä tavalla näillä väärillä opetuksilla johtaa harhaan. No tämä kerrotaan ainakin tuossa kohdassa. Luetaan samasta kirjeestä toinen kohta. Puhuu vähän samoista asioista ja selittää ehkä vähän tuota, mitä on edellä luettu. Ja sitten vielä samasta kirjeperheestä luetaan tuota, kolmas kohta hetken kuluttua, mutta 14. luvusta 3 jaetta alusta. Rakkaat ystävät, älkää uskoko kaikkia henkiä. Koetelkaa ne, tutkikaa, ovatko ne Jumalasta, sillä maailmassa on liikkeellä monia vääriä profeettoja. Tästä te tunnette Jumalan hengen. Jokainen henki, joka tunnustaa Jeesuksen Kristuksen ihmiseksi, lihaan tulleeksi, on Jumalasta. Yksikään henki, joka kieltää Jeesuksen, ei ole Jumalasta. Sellainen henki on antikristuksen henki,
jonka te olette kuulleet olevan tulossa ja joka jo on maailmassa. Siellä siis sanotaan, se sama kieltää Jeesuksen, Kristuksen lihaan tulleeksi. Ja sitten meidän käännös vähän selittää sitä, että mitä tarkoittaa lihaksi tulemisella. Ja selittää varmaan sitä ihan oikein. Siis tarkoitetaan ihmiseksi tulemista. Palataan siihen asiaan vielä kohta. Jos joku kieltää tämän, Jeesus ei ole tullut lihaan, ei ole tullut ihmiseksi, ensimmäinen Johanneksen kirja opettaa, hänessä on antikristuksen henki, ja hän sanoi, että tämä henki on tulossa, ja toisaalta sanoi, että kyllä se täällä jo tänä aikana vaikuttaa. On tulossa jotakin, mutta on jo. Ja sitten vielä toinen Johanneksen kirje, ja sieltä jae 7. Maailmassa on nyt liikkeellä monia eksyttäjiä, niitä, jotka eivät tunnusta Jeesusta Kristusta ihmiseksi lihaan tulleeksi. Siinä teillä on antikristus eksyttäjä. Taas sanotaan tällainen eksyttäjä, uskonnollisissa asioissa väärin opettaja, joka eksyttää. Ja siis sanotaan, että ei ole tullut lihaan, ei ole tullut ihmiseksi. Ajatus kaiketi se, että on Jumalan poika tai on Kristus, mitä sanaa käytetään, mutta hän oli vain tällainen näennäinen ihminen täällä maailmassa. Ei ihminen siinä merkityksessä, mitä ihminen on. Näennäinen ihminen. Ei ole tullut ihmiseksi. Jumalan poika ei tämä opettajan mielestä voi tulla ihmiseksi. Tai sitten ajatus se, että jonkin aikaa tämä Jumalan poika tai Kristus tai mitä sanaa käytetään, oli yhdessä ihmisessä, ihmisen nimeltä Jeesus, mutta hän ei tullut ihmiseksi, vaan ikään kuin vieraili tässä Jeesus-nimisessä ihmisessä. Jeesus ei ole Kristus, tarkoitetaan, siis opetettiin, että Kristus, Jumalan poika, ei ole sama asia kuin tämä Jeesus. Näennäisesti vieraili tässä Jeesuksessa ja oli ehkä kasteen hetkestä eteenpäin, tuskin enää siinä vaiheessa, kun ristiinnaulittiin. Tai sitten niin, että oli näennäinen ihminen. Ja tästä siis sanotaan, että joka tällä tavalla opettaa antikristus, tässä vaikuttaa antikristuksen henki. Okei. Katsotaan seuraava kohta, jossa puhutaan Raamatussa tästä. Toinen kirje tessonikalaisille ja toinen luku ja nämä 12 jaetta sieltä. Siellähän on siis tässä meidän uudessa käännöksessä on niin, että on laitettu vastustaja antikristus. Sana antikristus ei ole siellä tekstissä, ei edes meidän käännöksessä, mutta Raamatun kääntäjät on tänne otsikkoon tämän sanan laittaneet kyllä. No ehkä siinä ei ole tehty väärin ollenkaan, mutta tietysti vähän erikoista tuntuu, että otsikko on sana, jota ei ole tekstissä. 12 jaetta. Otamme nyt puheeksi Herramme Jeesuksen Kristuksen tulemisen ja sen, että meidät kootaan hänen luokseen. Me pyydämme, veljet, että te heti menetä malttianne ja säikähdä, jos joku vedoten hengen ilmoitukseen tai mukaan meidän puheeseemme tai kirjeeseemme väittää, että Herran päivä on jo käsillä. Älkää antako kenenkään millään tavoin johtaa itseänne harhaan. Ennen tuota päivää näin tapahtuu uskosta luopuminen ja ilmaantuu itse laittomuus ihmishahmossa, kadotuksen ihminen. Hän, vastustaja, korottaa itsensä kaiken Jumalana pidetyn yläpuolelle, asettuu itse istumaan Jumalan temppeliin ja julistaa olevansa Jumala. Muistattehan, että puhuin teille tästä jo silloin, kun oli luonanne. Te tiedätte, mikä häntä vielä pidättää, niin että hän ilmestyy vasta, kun hänen hetkensä koittaa. Vääryyden salainen vaikutus on jo olemassa. Sen, joka sitä on vielä pidättämässä, on vain ensin poistuttava tieltä. Silloin ilmestyy tuo vääryyden ihminen, jonka Herra Jeesus on surmaava suunsa henkäyksellä
ja tuhoava tulemisensa kirkkaudella. Väärin ihminen tulee saatanan vaikutuksesta suurella voimalla, tehden petollisia tunnustekoja ja ihmeitä. Hänen vääryytensä pettää ne, jotka joutuvat kadotukseen, koska he eivät ole rakastaneet totuutta, joka olisi pelastanut heidät. Siksi Jumala lähettää rajun eksytyksen, jotta he uskoisivat valheen, ja niin saavat tuomionsa kaikki ne, jotka eivät ole uskoneet totuuteen, vaan ovat valinneet vääryyden. Muutama asia, mitä siinä Raamatun kohdassa puhuttiin. Siellä siis sanotaan tällaiset sanat, jotka käännetty meillä, laittomuus ihmishahmossa. Ihmishahmossa tällainen, joka edustaa laittomuutta, ja varmaan lailla viitataan pyhiin kirjoituksiin, lakiin. Kadotuksen ihminen ja sitten vastustaja, siellä on se sana anti, ei tosi anti Kristus, mutta antikeimenos, vastustaja. Kerrotaan, että Jeesus ei tule vielä, mutta ensin täytyy tulla tämä vastustajan, joka hänkään ei ole vielä tullut. Mutta sitten sanotaan vähän samalla tavalla kuin tästä antikristuksesta. Hän tulee, mutta jollakin tavalla hän vaikuttaa jo nyt. Ja tästä vastustajasta kerrotaan, että hänen vaikutuksensa kyllä vaikuttaa jo, vaikka hän ei vielä ole tullutkaan. No sitten edelleen kerrottiin tällaisia asioita. Tämä vastustaja korottaa itsensä kaiken Jumalana pidetyn yläpuolelle. Hän asettuu istumaan Jumalan temppeliin ja julistaa olevansa Jumala. Siis hyvin tällainen uskonnollinen. Jotakin uskonnollista tapahtuu. Hän ottaa Jumalan aseman. Jos tuolla ensimmäisen Johanneksen kirjassa puhuttiin, että tämä antikristus opettaa väärin, mutta ei ehkä niinkään otettu kantaa tämän tyyppisiin kysymyksiin, sanottu, että hän julistaa olevansa Jumala, asettuu tällaiseen asemaan. Mutta nyt kerrotaan, että tämä vastustaja, hän ottaa tällaisen roolin. Edelleen kerrotaan se, että saatanan vaikutuksesta tällä on hyvin suuri voima. Ei ehkä puhuta niinkään tällaisesta maallisesta voimasta hallita maallisissa asioissa, mutta jotain voimaa hänellä on. Hän tekee ihmeitä ja tunnustekoja, ja tällä tavalla hän sitten pettää monet. Kerrotaan, että jokin pidättää tätä vastustajaa vielä, ja sanotaan näille kirjeen vastaajille, että te tiedätte kyllä, mikä pidättää. Harmi, me emme tiedä. Ei kerrota meille sitä, että mikä on se, mikä pidättää, mutta kerrotaan, että nämä tietävät. Kyllä heille on se kerrottu, mutta meillä sitä tietoa ei ole. No sitten vielä kerrottiin tuossa kohdassa se, että Jumala lähettää tällaisen eksytyksen. Eksytyksen, jossa hän käyttää tätä vastustajaa. Siis ainakin muistutus siitä, että Jumala tämän vastustajan yläpuolella myös näin. Mitä se vastustaja tekee? Jumala käyttää sitä johonkin tarkoituksiinsa. Tuntuu oudolta tietysti se ajatus, että Jumala lähettää eksytyksen, mutta niin se sanotaan, ja Jumala käyttää tätä vastustajaa. Tällä tavalla Jumala tämän vastustajan yläpuolella, ja sitten kerrotaan lopputulos, ja se kertoo tietysti siitä, että Jumala näin paljon suurempi tätä vastustajaa. Jeesus surmaa vastustajan, tuhoaa hänet. Ja käytetään tällaista ilmaisua, että surmaa suunsa henkäyksellä. Joskus on ajateltu, että mahtoiko kirjoittajalla olla ehkä tuon ajan nyrkkeilyottelu mielessä. Kaksi käyvät nyrkkeilyotteluun ja toinen henkäisee toista päin ja toinen kaatuu. Ja jos niin tapahtuu, niin tietysti sitten tämä henkäsiä on aika paljon voimakkaampi. Ja saattaa olla, että tämä ajatus on siinä. Jeesus on niin paljon voimakkaampi. Jumala on niin paljon voimakkaampi. Riittää, että hän hiukan puhaltaa ja tämä suurella voimalla varustettu vastustaja kaatuu. Sitten luetaan vielä yksi Raamatun kohta. Ei näitä kaikkia, siis Raamatussa puhutaan pedosta,
antikristus, vastustaja, peto. Ilmestyskirjan luvussa 11 mainitaan lyhyesti peto, luku 13 puhuu pedosta paljon, luvussa 17 puhutaan myös paljon, luvussa 19 ja vielä luvussa 20 mainitaan. Ja taustalla on tietysti Danielin kirjan luku 7, jossa puhutaan pedosta hyvin saman tapaan kuin ilmestyskirja puhuu. Luetaan ilmestyskirjan luku 13. Luku 13 ja ilmestyskirjan luvut on aika lyhyitä, niin luen sen kokonaan. Minä näin, kuinka merestä nousi peto. Sillä oli 10 sarvea ja 7 päätä, ja kaikissa 10 sarvessa oli kruunu, ja jokaisen päähän oli kirjoitettu herjaava nimi. Peto, jonka näin, muistutti leopardia, mutta sillä oli jalat kuin karhulla, sen kita oli kuin leijonan kita. Lohikäärme antoi sille voimansa ja valtaistuimensa suuren vallan. Minä näin, että yksi pedon päistä oli saanut surman iskun, mutta haava oli parantunut. Koko maailma ihmetteli petoa ja lähti seuraamaan sitä. Kaikki kumarsivat lohikäärmettä, joka oli antanut pedolle sellaisen vallan. He kumarsivat myös petoa ja sanoivat, kuka on pedon vertainen, kuka pystyy taistelemaan sitä vastaan. Pedolle annettiin suu, joka herjaa ja puhuu suuria sanoja, ja se sai tämän vallan 42 kuukauden ajaksi. Niin se avasi suunsa ja alkoi herjata Jumalaa. Se herjasi hänen nimeään ja hänen asuinsijansa ja niitä, jotka asuvat taivaassa. Sillä annettiin myös lupa käydä taisteluun pyhiä vastaan ja voittaa heidät, ja niin sen valtaan annettiin kaikki heimot, kansat, kielet ja maat. Kaikki maan asukkaat kumartavat sitä, kaikki ne, joiden nimi ei ole maailman luomisesta alkaen ollut kirjoitettuna teurastetun karitsan elämänkirjaan. Jolla on korva, se kuulkoon. Kenen osana on vankeus, se joutuu vankeuteen. Kenen osana on kaatua miekkaan, se kaatuu miekkaan. Nyt kysytään pyhiltä kestävyyttä ja uskoa. Sitten näin, kuinka toinen peto nousi maan uumenista. Sillä oli 2 sarvea kuin karitsan sarvet, mutta se puhui kuin lohikäärme. Ja se käyttää ensimmäisen pedon puolesta tämän koko valtaa ja panee maan ja sen asukkaat kumartamaan ensimmäistä petoa, sitä, jonka kuolinhaava oli parantunut. Se tekee suuria tunnustekoja ja saa tulen lyömään taivaasta maahan ihmisten nähden. Niillä tunnusteoilla, joita sillä on valta tehdä ensimmäisen pedon nimissä, se johtaa harhaan kaikki maan asukkaat niin, että saa heidät tekemään patsaan sen pedon kunniaksi, jota on isketty miekalla, mutta joka on vironnut henkiin. Se on saanut vallan antaa pedon kuvalle hengen niin, että kuva jopa kykenee puhumaan, ja se on myös saanut vallan tappaa kaikki, jotka eivät kumarra pedon kuvaa. Se pakottaa kaikki, pienet ja suuret, rikkaat ja köyhät, vapaat ja orjat, ottamaan oikeaan käteensä ja otsansa merkin. Kenenkään ei ole lupa ostaa eikä myydä mitään, ellei hänellä ole tätä merkkiä, joka on pedon nimi ja sen nimen luku. Tässä vaaditaan viisautta. Se, jolla on ymmärrystä, laskekoon pedon nimen lukuarvon. Se on erään ihmisen luku, ja se luku on 666. Lyhyesti muutama asia, mitä tuossa kohdassa pedosta sanotaan. Siis kuvataan tällaista pelottavaa olentoa, hahmoa, petoa. Sillä on sarvia, päitä, verrataan leopardiin, sitä karhuun, leijonaan. Kerrotaan, että lohikäärme, jolla ilmestyskirjassa tarkoitetaan paholaista, antaa tälle pedolle voimansa ja suuren vallan. Ja sitten kerrotaan, että koko maailma ihmettelee tätä petoa ja lähtee seuraamaan sitä. Siis opeta, tällä on suuri tällainen maallinen valta. Ei puhuta nyt vain siitä, mistä Johanneksen kirjassa puhutaan, että opettaa näissä uskonnollisissa asioissa väärin. Eksyttää tällä tavalla. Ei siitäkään, että mistä ehkä toisessa kirjassa tessalonikalaisille, että on tällainen valta tehdä ihmeitä ja eksyttää sitten niillä. Vaan sanotaan, että on hyvin tällainen suuri
maallinen valta. Kaikki seuraavat sitä, kaikki jopa kumartavat, ihmettelevät. Raamatussa ei aina tarkoita, kun sanotaan kaikki, niin sitä, että no aivan joka ainoa. Vaan kaikki tarkoittaa hyvin usein hyvin suuri joukko, hyvin monet. Ei nyt ehkä ihan jokainen. Ja niin kerrottiin, että ei todellakaan ihan kaikki, mutta hyvin monet. Hyvin suuri valta. Kaikki kumartavat häntä ja sanovat, että kuka on pedovertainen. Siis selvästi, kun verrataan Jumalaa ja sanotaan, että kuka on hänen vertainen. Hän on se, jonka vertaista ei ole. Annetaan pedolle sellaista, mikä pitäisi antaa Jumalalle. Siis selvästi tällaista uskonnollista kumarretaan, eikä ole vapaaehtoista se, että kumarretaanko vai ei, vaan näin on tehtävä, pakko. No vielä pedosta kerrotaan näitä asioita. Se herjasi Jumalaa ja se taisteli sitten pyhiä vastaan. Pyhillä tarkoitetaan täällä maan päällä eläviä Jumalan omia kastettuja Jeesuksen uskovia. Ja kerrotaan, että peto voitti heidät. Voitti ei varmaan tarkoita lopullinen voitto. Se ei Ilmestyskirjan kokonaisuuteen sovi sen opetuksiin. Mutta jotakin sellaista, että hyvin lyödyltä nämä pyhät Jumalan omat vaikuttavat. Lyödyiltä jopa niin, että heistä saatetaan sanoa, että heidät on voitettu. Sitten kuitenkin sanotaan, käytän tätä ilmaisua, että tälle pedolle annettiin. Juutalainen tapa ilmaista asioita, ei sanota, että Jumala antoi, ei haluta lausua turhaan Jumalan nimeä. Sanotaan, hänelle annettiin valta ja hän sai tehdä tämän ja tämän. Siis Jumala antoi, muistutetaan, Jumala kuitenkin hallitsee. Jopa hän antaa se, mitä peto saa tehdä. Vähän sama ajatus kuin siellä toisessa kirjassa tessalonikalaisille. Jumala lähettää eksytyksen ja käyttää tätä vastustajaa sitten tässä eksytyksessä. On tällainen Jumalan työkalu. Sitten siellä vielä kerrottiin ilmestyskirjassa toisesta pedosta, joka palvelee tätä ensimmäistä petoa. Ja toista pedosta sanotaan, että sillä on kuin karitsan sarvet. Luultavasti viittaus siihen. Jeesus, karitsa, tässä toisessa pedossa jotain Kristuksen kaltaista. Kuin karitsan sarvet. Ja sitten kuitenkin sen puheet paljastavat, ketä se palvelee. Ei elävää Jumalaa, ei puhu niin kuin karitsa puhuu, niin kuin Kristus puhuu. Mutta jotain Jeesuksen kaltaista siinä ilmeisesti siihen viitataan. Ja sitten kerrotaan, että se pystyy tekemään ihmeitä, hyvinkin suuria ihmeitä, ja sitten näillä ihmeillä se johtaa harhaan. Vielä yksi asia tästä ilmestyskirjan kohdasta. Miten tuo näky pitäisi ymmärtää, Johannes näki, tapahtuuko tuo vain kerran? Onko yksi sellainen tilanne, jossa toteutuu tämä, mitä pedosta kerrotaan, vai onko se sen kaltainen Raamatun kohta, Raamatun näky, ennustus, joka voi toteutua monta kertaa, kun monet vanhan testamentin ennustukset, varmaan niitä, että eivät vain kerran, vaan toteutuvat monta kertaa. Ajattelen, että ilmestyskirjan monetkin näyt, ja myös tämä luku 13, on sellaisia, että voi toteutua monta kertaa. On toteutunut, toteutuu ehkä jossakin päin maailmaa tälläkin hetkellä varmaan, ja toteutuu ehkä tulevaisuudessa myös ja ehkä suuremmassa mitassa kuin koskaan ennen. Samankaltainen ajatus kuin Johanneksen kirjeessä antikristus tulee, on jo, heitä on jo, peto, ehkä viitataan siihen tiettyyn, mutta on tämä näky jo toteutunut jollakin tavalla aiemmin ja toteutuu ehkä tälläkin vielä jossakin päin maailmaa. Tai sanottiin kirjeessä tessalonikalaisille, että tämä vastustaja, sen henki vaikuttaa jo nyt, kerran tulee, mutta vaikuttaa jo nyt, ehkä siinäkin ajatus toteutuu varsinkin sitten kerran, mutta
toteutuu jo ennen sitä tiettyä kertaa. No sitten vielä tämän osion lopuksi muutama tällainen yhteenveto. Ajattelen näin, että varmaankin näissä kyse samasta. Antikristus, vastustaja, peto, kyse samasta ja nämä täydentävät sitä, mitä Raamattu opettaa antikristuksesta. Täydentävät nämä kohdat toisiaan. Se on selvää, että Raamattu puhuu, tämä liittyy tapahtumiin ennen Jeesuksen paluuta. Kun alussa mietittiin sitä, että mitä se sana anti tarkoittaa, näyttää siltä, että todella kun puhutaan antikristuksesta, se tarkoittaa olla Kristusta vastaan, korvata Kristus, ottaa Kristuksen paikka. Ja se sisältö varmaan tuolla sanalla on. Nämä kohdat kertovat siitä, että antikristus jotakin sellaista, että väärä oppi, uskonnollisuus kyllä, mutta vääränlainen uskonnollisuus. Johanneksen kirjassa erityisesti puhuttiin siitä, että sellainen uskonnollisuus, että Jumalan poika ei ole ihminen, Jumala ei ole tullut ihmiseksi. Ja tämä eksyttää tällainen väärä uskonnollinen opetus. Ja sitten kirje tessonikalaisille, ilmestyskirja, täydentää tätä ja puhuu siitä, että tällainen suuri valta tällä antikristuksella, myös maallinen valta, hallitsee monet palvelevat ja valvovat tätä. Ottaa tällaisen Jumalan aseman. Sitä kumarretaan ja vaatii sitä, että täytyy kumartaa, pakottaa siihen. Taistelee Jumalaa vastaan, taistelee Jumalan omia vastaan, antikristus sitä. Ja sitten nämä kohdat opettavat ja Johanneksen kirjeessäkin kyllä, ja sitten erityisesti kirjeessä, toisessa kirjassa, tessalonikalaisille ilmestyskirjassa, Jumala on suurempi, tätä antikristusta suurempi, ja hän voittaa lopulta. Okei, tässä niitä Raamatun kohtia. Muutamat kohdat, joissa antikristuksesta puhutaan, ja nyt meillä ainakin jonkinlainen käsitys varmaan oli jo tullessa, ja on ainakin kerrattu sitä, että no mitä Raamattu tarkoittaa antikristuksella. Muutama kommentti tai kysymys. Miten se ihmisen luku lasketaan? Siihen, no voisin ihan lyhyesti siitä sanoa. Varmaan on kyse siitä, että siinä siis lasketaan niin kuin tuohon aikaan harrastettiin sitä, että lasketaan sanoille joku numeroarvo. Oli sovittu, määritelty, että tuo kirjain vastaa tuota numeroa ja tuo kirjain vastaa tuota numeroa ja tuo kirjain tuota numeroa. Ja sitten yhteenlasku oli tosi helppo tehdä. Ottaa joku sana tai nimi ja laskea niiden kirjainten, sen sanan kirjainten numeroarvot yhteen ja sitten saadaan joku tietty luku. Ja ilmeisesti tarkoittaa sitä, että tällä pedolla on joku nimi. Sitä nimeä ei tässä kerrota, mutta sanotaan, että tämän pedon nimen kirjainten lukuarvo on 666. Kerrotaan tällä tavalla arvotuksellisesti tämä. Siitä kai on kyse. Joo, sulla oli ensikäsi ylhäällä ja sitten. Okei. Okay. Joo. Meillä on 13 luku ja 17 ja sitä taistelua on olevan, niin se ilmeisesti saattaa merkitä myös jotain tällaista niin henkistä taistelua. Että tämä verbi, että voittaa, se on nikesai, niin onko se tuo konjunktiivi, eli voittaisi? Joo. Siitä taistelusta en osaa ehkä sanoa, että pystyykö sen sanan perusteella päättelemään, että on kyse nimenomaan tästä hengellisestä taistelusta, henkisestä taistelusta. Mutta kun ilmestyskirjaa lukee, niin voidaan hyvin tulla näihin päätelmiin. Tai se jättää oikeastaan niin kuin jotenkin, että ei voida ikään kuin varmuudella sanoa, että ilmestyskirja kun puhuu taistelusta, niin siinä varmasti tarkoitetaan tällaista
taistelua, mitä käydään miekoilla tai tykeillä tai panssarivaunuilla. Ei sano, että ei voida sanoa, että ilman muuta ilmestyskirja puhuu sen kaltaista taistelusta. Hyvin voi olla kyse, että on hengellisestä taistelusta, eksytyksestä, mutta voi olla, että kyse ei ole pelkästään siitä. Ehkä sekä että. Ei ole konjunktiivi, on auristin infinitiivi. Niin, ne on sivulauseet. Voittaakseen. Antaa niin kuin luvan. Siinä on ihan tavallinen AC-rakenne, että oje saa kuoleman, että käy sotaa ja Nike saa autois, että voittaa heidät. Käännös on ihan kohdallaan. Okei. Okay. Saanko mä lainata taulua? Mitä? Saanko lainata taulua? Siis taulua, niin. Okei. Okay. Semmosen... Tämä ei todellakaan poista mitään muuta selityksiä, mutta semmoisen hauskan selityksen luin tuohon teidän lukuun. Ihmisen luku 666, laitetaan pilkku tuohon, mitä tapahtuu. Se lähestyy koko ajan lukua 7, Jumalan luku, mutta ei koskaan saavuta sitä. Jos tämä joskus on selitetty tätä 666, että se on niin kuin lähellä Jumalan lukua, se on jotain, että haluttaisikin sanoa se, että tässä pedossa on jotain hyvin Jumalan kaltaista, lähellä Jumalaa, tullaan lähelle Jumalaa, mutta ei kuitenkaan todellinen Jumala ja Jumalan luku 7. Sekin selitys on mahdollinen. Ehkä jotenkin tuntuu, että sellainen niin kuin perustellumpi selitys, kun sanotaan, että se on tietty ihmisen luku, on tämä, minkä tuossa edellä sanoin. Joo. Niin, mua vähän lähtisipäin, kun mä mietin, kun toi on jotenkin aika jotenkin kryptisesti kirjoitettu tässä Raamatussa tää, niin mä vasta vaan mietin, että tai niin kuin sä sanoit, että ei välttämättä ole kyse yhdestä, vaan niin kuin monesta, niin mä just mietin sitä, että onko tässä niin kuin tosiaan välttämättä kyse mistään ikään kuin konkreettisesta niin kuin antikristuksesta, tai siis vai viittaako jotenkin enemmän semmoiseen, miten nyt sanois, no niin kuin puhutaan antikristuksen henkeä, että on semmoinen joku yleinen ajattelutapa tai mielipide tai ilmapiiri, joka ei tavallaan, joka vaikuttaa hyvältä, mutta siis ei ole kuitenkaan Jumalasta kuitenkaan. En ollenkaan niin kuin pidä mahdottomana tuota, että, ja varsinkin jos ilmestyskirjaa lukee, joka hyvin tällaista niin kuin näkyy ja vertauskuvia, väärin tehdään, jos joitakin ilmestyskirjan kohtia hyvin konkreettisesti. Voi olla, että on kyse tällaisesta, että se ei olekaan joku ihminen, vaan se on tällainen valta, mahti, tietty tapa ajatella asioita, joka vallottaa maailman. Ehkä ilmestyskirjaan sopii parhaiten nämä ajatukset. Sitten kun luetaan taas Paavalin kirjettä, niin ehkä siellä puhutaan niin selvästi vastustajasta, ilmestyy ihmisenä, niin siihen sopii sitten ehkä vähän huonommin nämä ajatukset, että ehkä kyse. Ja yleensä tietysti kaikella tämmöisellä vallalla ajattelulla on myös sitten niin kuin joku ihminen tai jotkut ihmiset niiden takana. Lyhyesti vielä. Joo. Joo, tässä on tämä 13. luku ja 7. jae. Tämä alkuosa, että annetaan taistellaan voittaa, niin tämä jakso puuttuu Papyrus 47 ja Aleksandrimuksesta ja C-käsikirjoituksesta ja useimmista käsikirjoituksista, mitä suodattava tämä kohta voidaan pitää. Mitäs Timo sanoi? Miten luotettavana pidät? On se läntisessä kuitenkin, että Alefissa ja sitten Minuskeleissa, että kyllä se, tämä on varmaan sen verran ajanainen ollut tämä ilmestyskirjan tekstitraditio, että kyllä se, että se on otettu Noumissa päätekstiin, niin se on aika tarkan harkinnan jälkeen tehty, että kyllä mäkin luottaisin siihen, että se on alkuperäinen. Varmaan semmoinen aika hyvä perussääntö on se, että Novumin pääteksti, ihan poikkeus, jos siitä sitten ajatellaan, että siihen lähdetään sitten katsomaan, että noi käsikirjoitukset noin, niin sen takia kannattaakin ajatella, että alkuteksti on ollut vähän toisin.
täytyy olla hyvin painavia syitä, jos tuosta perustekstistä poiketaan. Okei, ohjelman mukaan täällä lukee niin, että 10 yli jatketaan, eikö niin, että vai kuinka ajattelette, pidetäänkö lyhyt tauko vai jatketaanko heti? Jaetaan monisteet. Jaetaan monisteet ja jatketaanko heti sitten? Jatketaan heti, niin mä laitan tämän niin, jos kaikki on siellä, niin ruvetaan aloittelemaan. Mä laitan tulevaisuutta varten tänne muutaman tämmönen ja täydennän sitten. Nopeutetaan sitten jossain vaiheessa sitä. Elikkä samalla kun mä jaan tästä, mistä tulemaan näitä monisteita siitä, niin voi sanoa, että tää yllätti mut kyllä aivan täysin tää aihe, kun mä rupesin sitä tutkimaan. Et se ajatushan oli se, että tämmönen mielenkiintoinen yksityiskohta, ja ehkä se Luther jossain sanoi, että kun siitä joku on arvellut, että se sanoi, että se on sanonut Paavia antikristukseksi. Eiköhän sieltä jotain, joku tänne erikoinen yksityiskohta löydy. Ja sitten kun mä rupesin etsimään niitä tekstejä ja katsomaan vähän laajemmin kuin mitä ollaan totuttu suomenkielisen Lutherin valittujen teosten äärellä, niin missä on nämä isot galattalaiskirjaselitykset ja muut, mä sanoin jo alkuun, että tämä rupesi kasvaa tämä näköala tähän, että mitä se merkitsi Lutherille kutsua Paavia antikristukseksi ja kuinka paljon hän sitä käsitteli ihan siinä uransa tai tämän uskonpuolisten alkuvaiheessa, niin rupesi tuntua, että tämä on suorastaan sellainen jäsentävä tekijä. Tämä on yksi tärkeimpiä juttuja Lutherin teologiassa. Tämä on aivan häkellyttävä. Mä olen ikinä kuvitellut, että niin kuin tämmöinen näköala löytyy, kun ruotetaan tämmöinen. Jari vaan keksi tuolla, että pidetään tänne teologinen päivä tämmöisestä vähän erikoisemmasta aiheesta. Ja nyt näyttää, että tässä on potentiaalia avata koko uskon puhdistuksen niin keskeisiä teologisia juttuja. No mä jaan teille tekstejäkin tässä sitten, mutta tässä on ekana nyt sitten tämä moniste kaksipuolinen ja siinä pari ajatusta aluksi, ennen kuin sitten mennään noihin teksteihin. Mä tuun jakamaan teille semmoisen tekstin, että todennäköisesti ette ole koskaan lukenut, aika harva suomalainen ehkä lukenut, ja kuitenkin se on ihan keskeinen. Silloin ollaan siellä vuoden 1520 paikkeilla. Mehän ollaan jotenkin täällä ästeissä nyt fiksoituneita vuoteen 1520, joka on siis se vuosi, jolloin Luther kirjoitti kaikki tärkeimmät uskonpuhdistuksen teesikirjansa tai tämmöiset ohjelmakirjansa, mistä meillä on ollut luennotkin täällä, ja siis 3 vuotta teesien jälkeen. Sitten
vuoden päätteeksi hänet vietiin Worsin valtiopäiville vastaamaan näkemyksistään, ja siellä hän jonkun mukaan seisoi, eikä muuta voinut jonkun mielestä sitä lausetta, ei ole koskaan edes lausuttu, mutta siis se, että tämä oli se paikka. Eli siis ollaan ihan avainkohdissa, jonka jälkeen paavi julisti hänet kirkkokiroukseen, hänet pelastettiin Varppurin linnaan, ja ollaan niin kuin ihan siellä ydinkohdissa. Joku jännä tilanne. Mutta lähdetään puuhun juurelta eikä latvasta, eli miksi Luther piti paavia antikristuksena? Ensinnäkin täytyy muistaa, että Lutherilla ja ylipäätään tuohon aikaan oli yllättävän vahva eskatologinen into. Silloin pohdittiin maailmanlopun asioita. Kun te luette Lutherin galattalaiskirjeen, siis Genesis, anteeksi, nyt mennään taaksepäin, Genesis-luentoja tai psalmiluentoja, joista etenkin psalmiluennoista suurin osa on niitä hyvin varhaisia. Ja siellä Luther pohtii antikristusta. Niin se ei vielä paavikysymystä, vaan siis sitä, että minkälainen antikristus on. Eli se oli hyvin tavallista pohtia näitä tämän tyyppisiä kysymyksiä. Ja siis se ajatus siitä eskatologisesta tilanteesta, niin Luther odotti, että Kristus, täällä on niin hurjat meiningit menossa, että Kristus saattaa tulla hänen elinaikana. Hän kuului siis myös tämmöiseen polveen. Eli siis se eskatologinen odotus oli aika moista. No sitten kun uskonpuhdistus pääsi vauhtiin ja tuli nämä kaikki säpinät, niin kyllähän siinä aika monella olisi varmaan ollut ainakin toiveissa, että jos Kristus tulisi aika pian, että täällä on aika niin kuin kuumat oltavat. Mutta siis, se täytyy pitää mielessä, että ei niitä Amerikassa 1900-luvulla keksitty näitä antikristusjuttuja, vaan siis, että ne oli ennen Lutteria ja Lutterilla itsellään ja kavereilla siinä niin hyvin ajankohtaisia asioita. Mä nappasin tähän muutama Lutherin edeltäjä eri vuosisadoilta. 1200-luvulla oli Ranskassa fransiskaanimunkki Petrus Johannes Olivi ja kuoli siinä vuosisadan lopulla innokas saarnaaja ja fransiskaani ja omintakeinen ajattelija. Häntä epäiltiin harhaoppiseksi ja hänellä olikin vähän erikoisia näkemyksiä jostain. Painannut niitä oikein mieleen, mutta siis jostain aika detaljeista kuitenkin. Hän ei ollut mikään Luther kylläkään teologisesti, mutta siis että hän joutui tutkintoon myöskin ja tuomittiinkin jollain tavalla ja ainakin kiellettiin näitä. Ja sitten 83 hänen kirjansakin takavarikoitiin ja sitten kuoleman jälkeen heti 99 hänen kirjansa poltettiin roviolla, että siellä nyt oliko tämmöistä pientä jäynää, mutta toi lause on nyt vähän kiireessä kirjoitettu, eli Olivi sai jatkaa opetustointaan tämän tuomionsa jälkeen, ei kuolemansa jälkeen kuitenkaan. Ja toimi munkkina siis ihan varmaan loppuun asti. Mutta kuulustelujen aikoin tuli kuulunaksi siitä, että katsoi paavin olevan antikristus. Löytyy Karl Rahnerin ensiklopedia teologia vai miten se nyt menee jossain, joka on siis tämmöinen katsoo hyvin läheltä myös niin kuin katolisen teologian historiaa. Eli löysin sattumalta tämmöisen yhden kaverin, mutta sitten netistähän te löydätte, niin kuin minäkin löysin, sieltähän löytyy pitkät listat, kuinka on maailmassa ihmisiä, jotka harrastaa tätä antikristusjuttua. Ja siellä on niin haettu, kaivettu oikein kissojen ja koirien avulla, niin kaikki sitaatit ja kaikki muut, että kuka nyt ylipäätään on nimittänyt paavia antikristukseksi, niin se alkaa 900-luvun lopulta. Mä löysin sieltä niin kuin sillä, että mä uskalsin ajatella, että nämä, kun mä en voinut kaikkea ruveta tarkistamaan, että nämä dokumentit pitää ilmeisesti paikkansa, niin Lutheria ennen ainakin 13 nimikästä teologiaa on nimittänyt paavia antikristukseksi. Briteissä tämä oli erittäin suosittua. Ja siellä tiedätte nämä kaksi kuuluisaa nimeä. Ensinnäkin John Wycliffe, joka on siis antanut nimensä sitten myöhemmin Wycliffe-raamatun kääntäjille, joka oli brittien englannin kirkon suuri nimi 1300-luvulla. Kirjoitti hyvin kriittisesti paavin vallasta ja samasti paavin antikristukseen. Ja sitten tietysti sitten 1400-luvulla tämä Jan Hus, joka on siis tämmöinen uskonpuhdistuksen esihahmo siinä Itä-Euroopan puolella. Häneltä on tämmöinen sitaatti, että paavi on todellinen antikristus, josta on kirjoitettu, että hän istuu Herran temppelissä.
Mutta tuolla Britanniassa, ei se ollutkaan tässä, vaan se oli mulla siellä toisessa paperissa. Britanniassa sitten Tyndale myöskin myöhemmin. Eli tämä, joka on antanut sitten Tyndale Publishing Houselle nimeä ja Tyndale Houselle tälle tutkimuslaitokselle Cambridgeille, niin toinen tämmöinen merkittävä, paljon Wycliffen jälkeen, niin Tyndale oli samassa perinteessä, eli Britanniassa oli tämmöinen vahva perinne. Ja sitten kolmas kaveri, siellä on John Purvey, 1390 kirjoittanut, että Paavi on antikristus ja tässä on jännä yksityiskohta, nimittäin Luther itse viittaa ilmestyskirjan kommentaarissaan tähän John Purveyhin ja sanoo, että ei hän ole niinku, että Luther oli ensimmäinen, joka nimittää Paavi antikristus, vaan hän tunsi tämän Purveyn kirjoitukset. Sitä mä en tiedä, tiesikö Luther, että tämä Purvey taas kuuluu tämmöiseen wycliffeläiseen traditioon siellä, siis että britit on ollut tässä aika tiukkoja. Mutta siis, että niitä löytyy sitten tosiaan pitkä lista sekä mantereen puolelta että Britanniasta näitä, joilla on ollut tämmöinen asenne, mikä kertoo siitä, että se oli aika herkkä se keskustelu. Ja sitä aika herkästi kommentoitiin myös eskatologisesti. Niin se, että mitä me kohta nähdään Lutherista, niin se asettuu nyt semmoiseen vähän niin kuin luontevampaan keskiaikaiseen jatkumoon. Eli tämä ei ollut mitenkään yksiselitteistä tämä Paavin asema siellä. Ja nyt muistakaa nyt kuitenkin, että tässä puhutaan niin kuin ajasta ennen reformaatioa. Se oli Paavin kirkko kaikkialla. Koska siis lännen puolella, Pontoksen tällä puolella ei muuta kirkkoa ollut kuin tämä Paavin kirkko. No niin, Lutherin ajan Paavista pari sanaa. Taustaa ensinnäkin, että 1300-luvulla Paavin asemaa ja valtaa ruvettiin pönkittämään. Oli sitä aikaisemminkin pönkitetty, mutta löysin tämmöisen Bonifacius 8. Tämäkin oli varmaan sitten Ranerin kirjan tai tietosanakirjan artikkelista. Suora sitaatti löytyi, että hän kirjoitti yhdessä kiertokirjassa pullassa, että yhtenäisellä kirkolla ei ole kahta päätä kuten hirviöllä, vaan yksi ruumis ja yksi pää, Kristus ja hänen sijaisensa Pietari ja Pietarin seuraajat. Ja sitä jatkaa, että pelastuksen kannalta ehdottoman olennaista on alistua Rooman paaville. Sitten kyllä se Paavin asema oli siinä jo parista vuotta ennen Lutherin aikaa, niin sitä oli ruvettu pönkittämään. Ja se oli kasvanut siis se ajatus, joka sitten tulee näissä Lutherinkin teksteissä paljon esiin, että miten se paavius on ikään kuin noussut semmoiseen ehdottoman auktoriteettiin. Ja totta kai se on sitten myöhemmin tullut näitä vakiinnutettu sitä. Nyt mulla on ylhäällä tässä, joku teistä saattaa muistaa, että koska se paavi erehtymättömyys, tämmöiset. 1200-luvulla. Niin, se oli paljon myöhemmin, eli se on niin kuin Lutheria myöhemmin, että kaikki ei ollut suinkaan vielä siihen Lutheriaikaan edes niin kuin pantu kirjoihin. Mutta siitä huolimatta Paavilla oli ladattu tämmöinen vahva auktoriteettiasema siellä ja tämä tiedettiin. Ja sitten sitä vahvisti hierarkkinen virkakäsitys, joka oli siis olemassa ennen Lutheria ja hyvin vahvasti tiedotettu. Ja tämä on semmoinen, joka jokaisen luterilaisen täytyy muistaa, etenkin uskonpuhdistuksen juhlavuonna. Eli siis kun se Paavi on siellä, hän on Kristuksen sijainen. Kohta katsotaan vielä nimitykset. Ja sitten hän jakaa sitä valtaansa auktoriteettia kardinaaleille, ja nämä jakaa sitä sitten kirkkoherralle ja arkkipiispoille ja mitä siellä nyt on sitten. Elikkä se on siis totaalisen hierarkkinen. Siellä ei kellään yhdelläkään pastorilla tai papilla tai messupapilla tai miksi niitä missäkin sanotaan, niin ole minkäännäköistä auktoriteettia ilman paavia. Ei ole virkaa, ei ole viran valtuutusta, eikä sitä lähtemätöntä merkkiä. Vaan se tulee kaikki paavista. Sitä tarkoittaa paavin primaattia tämä niin kuin katolisen kirkon virkakäsitys. Ja se on tietysti sama tänä päivänä. Mutta siis, että se on niin kuin vahva tekijä siellä, mikä on sitten myös Lutherin aikaan. Se on, joka auttaa meitä kohta ymmärtämään niitä, mitä Luther sanoo. Ja no tätä tietysti viestii paavin nimitykset. Näitäkin löydätte eri tietosanakirjoista ja
mistä vaan. Netissäkin on hyvä katolisten oma nettitietosanakirja. Mä en ole sieltä löytänyt sillä virheitä paljonkaan, että se olisi niin kuin eri kamaa kuin mitä on hyllyssä olevissa tietosanakirjoissa. Että katolisethan on näissä teologisissa ja historiaesityksissä hyvin tarkkoja ja hyvin avoimia tavalla ja ylpeitä siitä omasta historiasta, eli eivät kyllä sitä millään tavalla häpeile eikä peittele. Vicarius Christi on tämä Kristuksen sijaisen latinan kielen nimi, joka on siis satoja vuosia vanha, oli käytössä ollut pitkän aikaa jo ennen Lutteria. Pontifex Maximus, tiedätte varmaan jostain ainakin kulttuuri, elokuvista jostain tämän. Siis sehän on ikivanha italialainen maallisen hallitsijan suuri sillantekijä, tuli just TV:stä jossain dokumentissa. Mutta Pontifex tarkoittaa tietysti tässä kontekstissa suuri ylipappi. Ja Pontifexina ja paavia nimitetään noissa Lutherin ajan teksteissä. Mutta siinä on nämä molemmat puolet tavallaan sisällytettynä, että katolisessa kirkossa paavihan on sekä hengellinen kirkonhallitsija että maallinen Rooman hallitsija. Ja paavit katsoivat olevansa, tulee ehkä täällä jossain vielä, niin katsoivat olevansa vanhan Rooman valtakunnan jatkajia. Siis maallisenkin vallan jatkajia. Ja tänä päivänä, kun paavi menee johonkin maahan vierailulle, niin hän menee valtiovierailulle. Hänet on tunnustettu se Rooman Vatikaanin valtio, ja hänet on pakko ottaa vastaan valtion päämiehenä. Ja siis nämä elää yhä jatkuvasti. Ne on ihan häkellyttävää, millä tarkkuudella tämä kulkee siellä. Lutherin ajan paavi on tietysti kiinnostava hahmo, että kenen kanssa Lutherin hanskaa tässä. Leo X. Tunnetaan siis tällaisen kulttuurihenkilönä, joka vietti siellä juhlia joka vuosi ja karnevaaleja ja konsertteja ja tämmöisiä ja viinilauluja naiset pohjalta, koska siis se nyt oli niin kuin tommoisen renesanssiruhtinaan elämää enemmän kuin minkään hengenmiehen elämää ja rahaa paloi. Siis katoliset itse ovat hyvin avoimia tästä ja häpeilevät tätä Leo X:tä siellä. Sanotaan, että hallintokautensa aikana hän tuhlasi 500 000 dukaatin omaisuuden, joka oli paaville kerätty sinne. Ja sen lisäksi, kun hänen kautensa päättyi, niin hän oli tehnyt 400 000 dukaattia velkaa vielä. Eli hän oli kyllä miljonääri sitten. Ja kun dukaattia, mä en mistään löytänyt sitä, että paljon se niin nykypäivään verrattuna, mutta sanotaan, että kyllähän tässä varmaan puhutaan nykyrahassa sadoista tuhansista. Ja siis sadoista miljoonista euroista, eli siis, että noin suhteutetaan sen ajan elintasoon. Eli aivan käsittämätöntä touhua. Mehän tunnetaan vain se, että siellä rakennettiin sitä, kun lukio-oppikirjas lukee, että rakennettiin Pietarin kirkkoa ja siihen piti saada rahaa. Ei se pidä juuri lainkaan paikkansa. Toki hän sitä rakensi, mutta sitä oli rakennettu jo pitkään, että totta kai siihenkin vähän piti saada rahaa. Mutta hänen piti saada rahaa näihin omiin kuluihinsa jatkuvasti, koska niitä kuluja oli paljon. Ja niitä tuli paljon paljon muualta kuin aneista. Hän sai niitä myymällä virkoja, nostamalla oikeusjuttuja. Siellä joku hallitsijakin joutui, tai tämmöinen yläluokan ihminen joutui maksaa 150 000 dukaattia sakkoja jostain. Se oli tehnyt jotain, mistä oli jäänyt kiinni. Joku ehkä poliittinen moka tai joku. Ja nämä löytyy kaikki niistä historian kirjoista sieltä. Anteeksi, Simo, se vähän, että Wikipedia tietysti kertoo kaikkiin kysymyksiin vastauksia. Niin. Dukaatti on noin 100 euroa. Niin, että sadalla kerrotaan tuosta. Että tuohon 500 000 pannaan niin kuin 2 nollaa perään. 5 miljoonaa. Niin. Eli tässä oltaisiin semmoisen 100 miljoonan yhteispotissa sitten, että ihan kohtalaista siihen aikaan eurolla kuitenkin sai. Silloin perunakilo paljon maksanut, ei nyt lopella tänäkään paljon maksanut, mutta siis että se on todella niissä luokissa ollaan.
Ja totta kai sitten ainekauppa, joka, jolla sitä verojen lisäksi kerättiin sitä, ja tämähän on sitten meille tuttua. Mutta sitten on hyvä muistaa sekin, että kun Luther moitti paavin rahan ahneutta, niin se ei tarkoita pelkkiä aneita, vaan se tarkoittaa tätä kokonaisuutta, että Saksastakin meni rahaa. Ja nimenomaan köyhiltä ristettiin rahaa sinne Roomaan, niin ihan valtavia määriä koko aika. Mutta sitten näistä kirjoista. Miksi Luther sitten pitää paavia antikristuksena? Se teksti, jonka jaan teille ekana, joka on sellainen, jota ette ole ehkä, johon ette ole ehkä törmännyt, niin on tuota tämmöinen jännä teksti, 1520 kirjoitettu. Eli kun Luther oli polttanut paavin kirjat ja vähän sen paavin joitakin seuraajienkin kirjoja, 1520. Hän kirjoitti siitä tekstin, että miksi poltimme paavin kirjat. Se on semmoinen, ei kovin pitkä, ehkä yli 10-sivuinen pätkä. Mä olen teille tässä monistanut avainkohtia siitä, mikäli kun ne nyt sattui tulemaan sinne oikein. Toivottavasti ne on siellä, ainakin niitti on mennyt hassusti sinne, mutta sanotaan, että tämä on se amerikkalainen tapa niitä, että helppo lukea. Teksti juoksee, miten sattuu. Te näette ensinnäkin, tämä on siitä englanninkielisestä Luther Worksista tuolta. Että ei ruveta nyt saksaa lukemaan tässä. Siitä kun katsotte ekalta sivulta, niin näette miten Luther sanoo, että minä Martin Luther, tai se ei ole tämä called doctor, vaan se on ilmeisesti, joka on tämmöinen kutsuttu tohtori, pyhien kirjoitusten eksegetiikan professori ja Augustinus munkki Wittenbergistä. Selitän nyt tässä sitten sitä, että minkä takia siellä joulukuussa vuonna 1520 poltimme näitä kirjoja ja sitä rupeaa selittämään sitä. Mutta kun te käännätte sivuun, niin siellä alkaa tulla näitä argumentteja, että minkä takia. Ja nämä on kaikki näitä syytöksiä, mitkä on tässä ensin niin kuin kursiivilla. Ja kutosesta näette heti, että siinä on niitä muita ollut ensin, mutta että paavi ajattelee, että hänellä on valta break up chains and establish, että hän voi rikkoa minkä tahansa kirkolliskokouksen ja dekreetin näkemyksiä, kun hän haluaa as he does daily, niin kuin hän päivittäin myös tekee. No joo. Sitten on seiskassa oikeus vaatia valoja ja uskollisuutta. 8. Vaikka paavi olisi niin paha, että hän johtaisi suuria määriä ihmisiä paholaisen haltuun, niin kukaan ei voisi rankaista häntä. 9. Next to God, the salvation of all Christians depends on the Pope. Eli Jumalan ohella koko kristikunnan pelastus riippuu paavista. Sitten siinä on aina pienemmällä painettuna sitten se kritiikki, eli että tässä ysissäkin niin Luther siihen laittaa sitten, että kun uskontunnustuksessa lausutaan, että uskon yhden pyhän yhteen seurakunnan, niin sehän on tämä vastakohta. Sehän tarkoittaa, että jos paavi sattuu olemaan paha, niin silloin koko kristikunta joutuisikin kadotukseen eikä lähdiskään pelastukseen. Ja sitten on tämä kritiikin puute. 10. Kukaan maan päällä ei voi arvostella paavia. Ja sitten siitä tulee tätä pidempi selitys. Tässä mä jaan tämä vaan teille sen takia, että te pikkuhiljaa näette tätä argumentointia, että missä siinä kuljetaan. Me käännätte sinne, siellä tulee 11.12. 12 on teille tuttu tämä, että kallio, jolle Kristus rakentaa kirkkonsa,
niin se onkin tämän katolisen teologian mukaan nyt sitten paavin istuin. Vaikka Kristus yksin on tämä kallio, sanoi Luther. Ja 13. Avaintevallan avaimet annetaan vain Pietarille, vaikka Matteuksessa Kristus antaa ne koko seurakunnalle. 14. Kristuksen pappeus välitetään vain Pietarille. Ja sitten Luther muistuttaa, että ei, vaan Kristus ylipappina on ainutlaatuinen, ainoa ylipappi, eikä hän jaa sitä pappeuttaan kenellekään toiselle. Siis tämä vikar Kristi ei vaan toteudu. Ja 15. tähän liittyen on oikeus laatia lakeja koko kirkolle. Ja sitten tulee nämä naimattomuuskäskyt ja muut. Ja sitten kun käännätte vielä sinne, missä on loppupuolelta sitten, huomaatte tästä välistä puuttuu vähän. 30. The Pope does not derive authentic existence, strength and dignity from scripture. Paavi ei, mä olisin varmaan kääntänytkin tuohon monisteeseen, mä luen sen siitä. Paavi ei johda olemisensa oikeutusta valtaansa ja arvoaan kirjoituksista, vaan kirjoitukset saavat auktoriteettinsa häneltä. Tämä on yksi pääkohta. Ja sitten siitä alkaa sen jälkeen tämä kova tykitys. Tästä syystä, koska hän on todellinen antikristus, Kristuksen tuleekin taivaasta tuota hänet ja hänen hallintonsa, aivan kuten Paavali ennusti 2 Tessalonikalaiskirjeen 1:7-10. Ja sitten nämä perusteet, mitä Luther on koonnut tuohon, osoittaa, että Paavi nostaa itse Jumalan ihmisten yläpuolelle, Jumalan enkelitkin ovat hänen valtansa alla, ja sen tähden Paavissa täyttyy se, mitä Paavali sanoi laittomuuden ihmisestä 2 Tessalonikalaiskirjeen 2:3-12, eli tuttuja kohtia, kun äsken niitä katsottiin. Luther vetoaa ihan samoihin kohtiin, eli hän on kyllä käynyt tarkkaan nämä antikristuskohdat läpi. Hän on eksegeetti, hän on luennoinut Raamattua. Ja siitähän tämä niin kuin kumpuaa koko aika. Ja sitten kun tämä on kysymyksenä elänyt hänelle, niin sitten hän tässä sitä sitten selittää. Eli miksi Paavin kirjat poltettiin, tämä aikamoisen mielenkiintoinen teksti. Ja ollaan tosiaan siinä avainkohdassa. Sitten siinä on, mä oon siihen monisteeseen näköjään siitä kääntänyt vielä suomeksi vähän lisää, että kanoninen laki on antanut Paaville tämän vallan katoliskirkossa. Paavi on jumaluus maan päälle ja hallitsee kaikkea, mikä on taivaallista, maallista, hengellistä ja sekulaaria. Hän omistaa kaiken. Ja Luther sanoi, että tämä on se hävityksen kauhistus yhdessä paikassa, josta Kristus puhuu Matteus 24. Ja Paavali täydentää, hän asettuu istuimelle Jumalan temppelissä, toisena kristikunnassa ja julistaa olevansa Jumala. Ja sitten vielä yhteenveto sen tekstin lopulta, ja on pannut kursivilla. On yksinkertaisesti mahdoton käsittää, että jos hänen hallintansa olisi Jumalasta, miksi hän sallisi sen tuottavan niin paljon korruptiota ja syntiä, antaisi pahan hengen hallita niin voimakkaasti. Kuitenkaan emme usko sitä ennen kuin olemme kadotettuja, ja aivan liian hitaasti me tunnistamme antikristuksen. Tämä on laaja ja hyvin keskitetysti kirjoitettu paaviuden kritiikki, ja tämä on ihan yksiselitteisesti teologisesti, että Lutherin se ajatusmalli tässä nousee tästä antikristusajatuksesta. Että paavi on nostanut itsensä Kristuksen sijaiseksi, Kristusta vastaan, ja on vaatinut itselleen sen vallan, mikä on Kristuksella. Ja nyt sitten Lutherille ja uskonpuhdistukselle se tarkoittaa sitä, että se täytyy siirtää takaisin Kristukselle se valta. Myöhemmin vedetään vielä pari johtopäätös tästä, mutta siis että tässä ollaan niin kuin hyvin ytimissä. Nyt mä sanon lyhyemmin tästä vaan malliksi, että näitä tekstejä sitten riittää, nämä muut kirjoitukset tässä. Ensiksi muistutan, että niissä 20-luvun tai vuoden 1520 näissä uskonpuhdistuskirjoissa kirkon paapelivankioidoista esimerkiksi, niin niissä lyhyemmin mainitaan tämä sama ajatus.
Paavius itse asiassa ei ole muuta kuin paapelin ja todellisen antikristuksen valtakunta. Tai sitten kristilliselle aatelille, se kirjoitus, josta täällä myöskin pidetty luento, niin siellä Luther moittii kovasti Rooman petoksia ja sanoi, että antikristus ei mahtane hallita sen riettaammin. Eli ihan sama tämä kritiikki ja sama terminologia. Mutta sitten siellä on olemassa, jotta te hoksaisitte, että tätä tavaraa riittää. Niin 1519 hän kirjoittaa Emseriä vastaan. Hän joutui siinä kirjoittamaan aika monia teologisia kiistakirjoituksia siinä vuoden 20 ympärillä, koska siinä oltiin ihan niin kuin ytimessä. Se löytyy Lutherin kootuista ja siis englanninkielistä ainakin ja aika pitkä kirjoitus, jossa hän käsittelee hyvin pitkälti tätä Paavius-kysymystä. Sitten hän kirjoittaa Alveldia vastaan. Ja se on vuonna 1520. Ja se on muuten nimeltään vielä Rooman paaviudesta, eli koko teksti käsittelee tätä paavikysymystä. En muista löytyykö muuta kuin saksankielisistä, että Alveldi. Sitten on olemassa psalmien selityksiä vuodelta 20, jossa on psalmin 22 selityksessä aika tiukkoja kohtia Paavista ja nimenomaan Paavista antikristuksena. Ja sitten tulee tämä, miksi Paavin kirjat poltettiin 20. Ja sitten tulee vielä tämmöistä Katariinusta vastaan, siellä Anna puuttuu, se on kirjoitusvirheittäjä monisteessa, mutta Katariinusta vastaan pitkä kirjoitus ei löydy kuin saksaksi ilmeisesti, ellei sitten joku ikivanha käännös, mutta ei ole ainakaan hyllystä löydy, niin vuodelta 2021. Eli te katsotte, että siellä on tällaisia kiistakirjoituksia, niin tavallaan neljä ja sitten psalmien selitys päälle niin kuin pitkiä tekstejä just tästä avainkohdasta vuoden 20 ympärillä paaviuden kysymyksistä. Ja kaikissa näissä Lutherin niin kuin sama teologia, että paavi on antikristus. Eli siis se ei olekaan mikään satunnainen juttu. Se ei olekaan mikään sellainen, että yhdestä tekstistä vahingossa löytyy Lutherilta ajatus, että paavi on antikristus. Että se olisi siellä päissään tai kiukkuisella sen kirjoittanut. Vaan se on ihan johdonmukainen teologinen, tämmöinen eskatologinen ajatus, että se on Lutherille hirveän tärkeää. Ja totta kai sitten voidaan siitä nelosen lopusta katsoa, lukasta toi Smalkaldenin opinkohdat, mikä on meillä tunnustuskirjoissa tietysti. Luther sen 37 on kirjannut. Se on pitkästikin siitä antikristuskysymyksestä, mutta siinä on kohta paaviudesta. Ensin sanoo, että tämä opinkohta osoittaa väkevästi, että paavi on varsinainen antikristus, joka on asettanut ja korottanut itsensä Kristuksen yläpuolelle häntä vastaan. Paavinhan ei saa ole kristittyjen pelastua ilman hänen valtaansa, mikä ei kuitenkaan ole yhtään mitään, koska Jumala ei ole sitä säätänyt eikä käskenyt. Et kun tämä on näin johdonmukainen ja ollaan niin siinä avainkohdassa, niin alkaa vaikuttaa siltä, että Luther toteaa paavin antikristukseksi, on tämmöinen vahva teologinen ydin, jonka ympärille muut uskonpuhdistuksen tämmöiset teologiset teemat alkaa rakentua. Siis tähän rakentuu soteriologia, että kenelle pelastuksen, siis kenelle ollaan kuulijaisia, kenelle tämä pelastuksen sana, päästön sana kuuluu. Ja ylipäätään, että kuka sitä saa kirkossa käyttää. Ja sitä kautta tullaan ihan sinne pelastusopin ja vanhurskauttamisopinkin. Niin kun, totta kai Luther löytää ne sitten luennoidessaan Raamattua laajemmin, mutta siis eikä niitä hetkessä niin kun siinä avata, mutta siis että kuitenkin, kuitenkin sun perusajatus on siinä, että se valta, mikä on nyt paavilla, se täytyy palauttaa Kristukselle. Ja samalla tavalla Raamattu periaate, tämä, että siellä ajatellaan, että paavi ei hae valtaansa kirjoituksista, vaan ajattelee, että kirjoituksen valta tulee paavilta. Ei, vaan Raamattu periaate on se, että kaikkea oppia kirkossa arvioitava Raamatulla.
niin se Raamattu periaatekin on hirveän keskeisesti sidottuna nyt tähän paavioskysymykseen. Taikka virkakysymys, se, että äsken oli tämä hierarkkisen viran ajatus, että se kaikki virka ikään kuin vuotaa siitä paavista. Niin ei vaan, siis että Luther kääntää tämänkin täysin ympäri kysymään siitä, että meillä on vain yksi ylimmäinen pappi. Ja sen jälkeen seurakunnassa on yhteinen pappeus ja seurakunta keskeltään kutsuu saarnaajat julistamaan evankeliumia. Ja jokaiselle kristitylle ja etenkin sitten tässä saarnavirassa toimivalle niin kuin valtuutettuna erikseen seurakunnassa kuuluu oikeus avaintevaltaa, eli siis julistaa synnit anteeksi. Eli siis ne on ihan niin kuin jatkuvasti polarisaatiossa siihen, että mikä se paavin asema siinä on. Ja että kun se siirretään, kun nähdään, että paavi on antikristus, niin sen jälkeen alkaa työ, että kirkko täytyy puhdistaa sillä tavalla, että ne palautetaan Kristukselle ja seurakunnalle. Ja evankeliumin vapaus tavallaan niin kuin tulee sieltä. Ja siihen liittyy anteeksiantamus, ehtoollinen, paimenien lähettäminen, se Kristusseurakunnan päällä. Todella mielenkiintoinen niin kuin tämä laaja kuvio tässä. No nyt voidaan hetki tästä jutella. Minkälaisia ajatuksia tämä herättää? Joo, kiitos Timo. Oli todella mielenkiintoinen luento ja aika uuden näkökulma antaa koko tähän Lutherin niin kuin massiiviseen teologisen ajattelun, että antikristus näkökulma. Mä erityisesti nyt mietin tuota viran ymmärtämistä sitä kautta, että tämähän ei niin kuin luterilaisuuden sisälläkään ole semmoinen ihan selviö, että onko se nimenomaan niin kuin sanoin, että se nousee sillä seurakunnan keskellä vai pidetäänkö me apostolista suksessiota tärkeänä. Niin, ne ei sulje toisiaan pois, vai se ongelma niin on siinä, että tuleeko se paavilta. Niin, että tuleeko se Kristuksen sijaiselta se virka, vai tuleeko se Kristukselta, Kristuksen säädöksestä, että seurakunnassa kätten päälle panemisella erotetaan se. Mutta siinä on vaan kyse siitä, että onko siinä välissä yksi palikka enemmän vai ei? Ei Lutherin mielestä teologisesti, jos se palikka kuvittelee olevansa Kristuksen sijainen. Mutta sitten toisaalta sanotaan, että kaikki papit on Kristuksen sijaisia. Ja silloin mennäänkin oikein, koska silloin se tulee tämä yhteisen pappeuden kautta. Siis että pappeus ei ole sellainen Jumalan säätämä lähtemätön merkki, jonka paavi antaisi jollekin ihmisille. Vaan pappeus on siis sitä, että meillä on seurakunnassa yhteinen pappeus ja meillä on vain yksi ylimmäinen pappi. Ja näistä erotetaan sellaisia saarnavirkaan, toimittamaan se apostolinen virka, jotka ovat siihen päteviä ja koulutettuja, joita seurakunta kutsuu, eli katsoo hyviksi. Et se pappeuden, tai niin pappeuden mielessä, niin se pätevyys on kaikilla kristityillä. Tämä on mun mielestä kyllä niin kuin uskonpuhdistuksen virkakäsityksen aivan ehdoton tämä ero suhteessa siihen, että miten se pappeus on tällaiset juontuu jotenkin paavilta. Ja siitä paavin virasta. Se paavi jakaa ikään kuin omaa virkaansa siinä. Siitä jumalallista virkaa. Ja Luther näki sen niin kuin pohjaan asti. Että se on niin kuin väärä rakenne tämä virkahierarkia. Jos nämä erilaiset määritelmät sopii nyt paaveihin Lutherin jälkeen ja nykyiseen, niin silloin siitä on, jos peruslauseet on tietyt, niistä sitä on välttämättä silloin seurattava sama johtopäätös, eli paavi on antikristus edelleen, jos toimii väärin, jos niin vähänkin logiikkaa käytetään ja teologian sisällä tätä. Mutta jos on tämä paavin erehtymättömyys, eihän missään Raamatussa sanota, että joku ihminen on siis Raamatun suhteen erehtymätön. Pietari erehtyy Antiokiassa. Mä en aikaa tiedä, että niin, se on se vallankäyttö siihen Luther vetoon nimenomaan. Joo, mutta mä en ota siihen ekaan kysymykseen vielä kantaa, kun siitä on tulossa. Mutta siis, että
Joo. Kyllä just näin Luther sitä erehtymättömättä käsittää. Niin, mutta itse asiassa yleisesti meille, kun oli, mainittiin tuo asia, että jotenkin Paavion, tai siis mä en muista, missä kohti, mä en tiedä, onko se tässä paperissa, mutta oli se kohta, että et Paaville on ikään kuin eri säännöt kuin muilla ihmisillä. Niin tämä teema oli tavallaan, tai mitä niin kuin tutki tätä asiaa enemmänkin, ja Kaarlo Artman puhui tästä luennolla tavallaan siitä, että se, tai, niin kuin, sitä on vaikea ymmärtää sitä käsitystä, mutta tämähän koski niin kuin muutenkin siellä sitä ajatusta, että, kun, että jotenkin, että siis ajateltiin, että ihmiset on ikään kuin pyhitystiellä ja on erilaisia teitä, munkit ja nunnat on niin kuin sillä ikään kuin parhaalla tiellä tai jotka on niin kuin pisimmällä. Ja ajateltiin esimerkiksi just, että piispoillakin oli ikään kuin, koska he oli usein ruhtinaiden poikia, niin he sai elää ikään kuin ruhtinaselämää, että heillä vaikka olikin tämä, että piti olla naimaton, mutta se ei estänyt kuitenkaan sitä, että on rakastajattaria, että, mutta ei voinut olla laillisesti ikään kuin naimisissa. Ja se oli musta jotenkin todella jotenkin, niin kuin, että ei sitä meillä ole niin ymmärtää niin nykylogiikkaa, että siis mihin tämä perustuu, mutta vaan se oli ihan semmoinen ikään kuin yleisesti hyväksytty ajatus, että joo, että tuon. Hän on, tulee ruhtinaista ja ruhtinailla on, koskee erilaiset säännöt kuin vaikka jotain tavallista tai munkkia tai nunnaa tai jotain semmoista, niin eikö se Luther just tätäkin vastaan jotenkin noussut tosi vahvasti jotenkin ikään kuin, että olisi jotenkin koskisi eri porukkaa erilaiset säännöt jotenkin? Kyllä ehdottomasti ja nyt nämä paavit oli ja se kuuria Rooman valtaporukka siellä, niin ne oli huonossa huudossa, että siellä oli ollut, lateraanikokous, kun kirkolliskokous oli ollut menossa jo ennen kuin tämä Leo X tuli paaviksi ja sitä pääteltiin hänen siinä aikanaan ja siellä ainakin yksi niistä johtavista papeista, muista nyt ulkoa tässä, kuka sen siinä oli, niin oli vaatinut tällaista moraalista ryhtiliikettä kirkkoon, no ennen Lutteria. Eli tämä nähtiin ongelmaksi, että tämä tilanne oli olemassa. Ja kyllä uskonpuolustajat tarttu tähän sitten. Ja Lutterillakin nämä vahvat sitaatit siitä, näet jaa muuten tämän, kun tämä on monistettuna tässä niistä parista muusta teille tutumasta kirjasta. Kristilliselle aatelille esimerkiksi, niin tämä paavin mielivalta ja valheellisuus on Roomassa saanut aikaan sellaisen menon, että siitä ei voi kukaan puhuakaan. Siellä ostetaan, myydään, vaihdetaan, räyhätään, valehdellaan, petetään, ryöstetään, varastetaan, komeillaan, harjoitetaan huoruutta, konnuutta ja kaikenlaista Jumalan pilkkaa niin, että Antikristus ei mahtane hallita sen riettaammin. Ja onhan tämä aikamoista rokotusta kyllä siis, että se avattiin tämä kenttä ja siinä oli ajatus siitä kyllä, että kritiikin kohde oli siinä, että se kirkollinen ylärakenne elää tällä tavalla. Että kyllä siinä oli tämä moraalinen puolensa myöskin hyvin vahvasti. Joo. Se. Meidän on vaikea tavallaan niin kuin ehkä semmoiseen keskiaikaiseen ajatteluun sitten samastua, mutta kun siihen liittää niin kiusallista, että kun siihen liittyy se katolisen kirkon käsitys tekosynneistä ja käsitysmessuista. Eli saa elää miten tahansa, kunhan käy silloin tällöin rippituolissa ja kunhan maksaa silloin tällöin messun. Tämmöisen ulkonaisen messun. Ja kaikkia näitä vastaan Luther niin kuin sitten omassa vaiheessaan niin kuin lähtee taisteluun. Ja sanoo, että ei messut ole tämmöisiä. Jumala tällä tavalla saa anna anteeksi. Mutta se oli niinku, se oli tavallaan niinku antinomismin aikakautta. Eli hylättiin Jumalan lain käskyt ja nämä eräässä mielessä, mutta se on vähän anakronistista kutsua sitä antinomismiksi, koska se ei siihen tilanteeseen ihan sovi. Mutta siis että joo, tommonen se maailma on. Mutta eikö kuitenkin tavallaan, mä oon näin ymmärtänyt, että ei ole kuitenkin tavallinen kansa kuitenkin ollut aika sillain, no miten nyt voisi sanoa, aika moraalista, tai siis silleen, että noudattiko he kuitenkin silleen aika, vaikka se ylempi johto oli aika niin semmoista, tai siis papit ja tämmöistä saattoi tehdä mitä vaan, mutta eikö kuitenkin tavallinen kansa kuitenkin nähnyt tekojen merkityksen pelastuksen kannalta jotenkin tosi merkittävänä, tai sillä lailla?
Niin. Saanko me sanoa? Joo, se muistaa. Just lukenut Rodney Starkin kirjaa, jossa puhuu tästä keskiajan hurskauselämästä. Ja niin kuin hänen mukaansa se keskiajalla se tilanne oli pitkälti niin, että siis kun kristiuskosta tuli sallittu uskonto, niin se lähetystyö aika paljon niin kuin jämähti siihen, että sitten kaupungeissa oli asiat suht hyvin, mutta maaseudulla niin tilanne oli ihan umpisurkea, että ihmiset ei niin kuin tiennyt perusasioitakaan. Ja oli Englannissakin 1300-luvulla oli maaseudulla tuhansia pappeja, jotka ei osannut isämeidän rukousta sanoa, että tämmöisiä niin kuin tilastoja on, että se keskiajan kirkollinen elämä siis kaikilla mittareilla oli aika huonoa, ja sen varmasti niin kuin jokainen tunnustaa, myös katolilaiset, että ei, mä en niin kuin usko, että siinä on. Niin. Mm. Niin, ja se elämä ehkä sitten, kyllä mulla on myös vähän sama mielikuva siitä, jos ajatellaan yhteiskuntamoraali tai henkilökohtaista moraalia, niin ei ne moraaliarvot ollut kyllä samanlaiset kuin mitä ne sitten on ollut uskonpuolustuksen jälkeen. Ja Lutherkin palaa tähän siis noissa katekismuksen johdantosanoissa sanoo, että maaseudulla eletään niin kuin pellossa sijaat, että niin. Siellä on ihan mahdotonta se touhu. Niin, ja ison katekismuksen johdannossa, että myös papit elää sillä niin, just näin, että se, niin kuin, ja se varmaan kuvaa sitä tilannetta, mikä niin kuin ylipäätänsä on ollut Euroopassa siinä vaiheessa. Joo, kyllä. Muistan, kuulkaa sen sitaatin, tarkistakaa vielä, mutta ison katekismuksen johdannossa, kun mun yksi kaveri siteerasi sitä aina, Luther moitti, että papit on jäpi järjestään törkeitä mässäjiä. Eikä ollut varmaan ainoa synti sitten kuitenkaan. Mutta mä vaan mietin, että eikö toi kohta liittynyt, ainakin jossa se haukkui niitä, että ne elää niin sijattelossa, niin liittynyt siihen, että kun se sanoi, että tai siis musta tuntuu, tai mä ainakin ymmärrän sen kohan, kun sehän puhui jotakin sellaista siinä, että ennen kuin opetettiin, että teolla olisi merkitystä pelastuksessa, niin halusitte tehdä hyvää, mutta nyt kun tiedätte, miten tämä pelastus oikein menee, niin kukaan ei halua enää tehdä hyvää. Tai siis jotenkin, se oli jotenkin viittasi siihen, kun Luther oli vahva se opetus, että se hyvät teot tulee siinä jäänkuvan avitessa. Mutta se on myös sitten määritelmä on siinä, että kun siihen kuuluu tämä rippituolikäytäntö, että olipa tehnyt mitä vaan, niin se mentiin rippituolissa sitten sopimaan. Ja ne hyvät teot oli usein hyvitystekoja. Eli ne oli niitä, että luetaan Ave Maria ja annetaan raha vähän ja ostetaan ane. Se kokonaisuus jäsentyi vähän toisella tavalla kuin mitä. Se ei ollut semmoista, niin kun meillä on tämä protestanttisen etiikan niin pitkä perinne ja semmoinen, että se on hyvin sisäistä ja semmoista niin kuin moraalisia ihanteita ja otetaan lähimmäinen huomioon ja tämmöinen, niin se ei jäsentynyt ihan samalla tavalla sitten. Mutta ne samat ongelmat siellä on säilynyt. Kyllä mä muistan nämä dokumentit siitä. Tämä on hirveän yleistä, että papeilla on näitä jalkavaimoja, katolisilla papeilla. Ja Saksassa ainakin, Hollannissa, missä mahtaa olla näitä yhdistyksiä, jotka on näiden pappien jalkavaimojen yhdistyksiä, jotka yrittää ajaa katolista kirkolta jotain oikeuksia heidän lapsillensa. Koska nämä aviottomia lapsille, joita ei ole tunnustettu, ei ole mitään oikeuksia. Että tämä on niin kuin pysyväinen ongelma, rakenteellinen ongelma. Eikä papit koe, että se on väärin, koska he on käynyt rippituolissa. Tämä on uskomatonta, että se pyörii näin. Näin se vaan pyörii. Kerran muistin, tai oli jollain luennollisia, muista, se esiteltiin Konstanssin, jossa se HUS poltettiin, se kirkolliskokouksen tilastoja. Siellä on paljon kardinaaleja ja piispoja, muistaakseni 1000 naista myös niin kuin, on seuraksi. Ääni tuotu sinne? Niin. Jaa, okei. Okay. Joo, kyllähän tämä voi olla. Miten se oli yhdessä vaiheessa? Oli paaveja jo monessa sukupolvessa. Siellähän joku paavi oman poikansa ajo sitten vanhoilla päivillä niin kuin seuraavaksi paaviksi. Mä oon unohtanut sen, kenestä tässä oli kyse. Borgioista. Okei, no niin. Millä vuosilla on? Sitten oli 1500. Samoihin aikoihin vielä, 1500. No niin. Miten arvioit Lutheria noin niin kuin eksegeettinä, että paavien toiminnassa on niin kuin, oli silloin ainakin niin paljon aiheita kritiikkiin ja koko siinä niin kuin järjestelmässä, ei vaan se, että miten nyt sitä virkaansa hoiti, vaan myös siinä, että tämmöinen järjestelmä oli luotu.
mutta tuota, sopiiko se niihin Johanneksen kirjeet ja kun muistat, mitä siellä antikristuksesta puhutaan, niin tuota, kohtaako ne? Tai mitä tuota, toisessa tessalonikalaiskirjassa puhutaan tästä vastustajasta, niin tuota, kohtaako se sitä, miten paavi toimi? Tai se, mitä ihmiskirja puhuu pedosta, niin vastaako paavi sitä, mitä taikka Luterin aikana tuota, vastasiko sitä, mitä tuota, voidaan pedosta lukea? Joo, kyllä mä olen aika, tuossa kun sä esittelit niitä raamatukohtia ja kävit läpi, niin mulle tuli semmoinen olo, että juuri tällä tavalla Lutherkin niitä tuolla käy läpi. Elikkä tuota, siinä on juuri tämä, että korottaa itsensä Jumalan vertaisuus ja alkaa ottaa sitä kunniaa, mikä kuuluu Jumalalle. Hän on hirveän keskeinen siellä. Ja sitten joku näistä sitaateista, kun oli täällä, niin tuota, tämä mieltymys rahaa ja mammona ja omaisuutta ja tähän ja sitten se, että rupeaa hallitsemaan ihmisten uskoa, ottaa sen Kristuksen paikan siinä, avainten vallan paikan tavallaan ja nää, niin mun mielestä Luther tavallaan löytää niin kuin kohta kohdalta sen ja tämähän on tietysti aika tärkeä noin eksegeettisestikin huomata, että kun Luther soveltaa tätä, niin ja rupeaa sanomaan, että paavi on antikristus näiden raamatun kohtien pohjalta, se juuri tarkoittaa, että hän löytää ne merkit sieltä. Että se ei ole tämmöinen haukkumasana, että niin kuin nykyään voisi olla, että joku on antikristus, kun se nyt joku inhottava ihminen, mutta siis, että kun hänellä on tämä teologinen analyysi siinä. Että se on tavallaan aika kylmän rationaalinen se, että paavi on antikristus koska. Ja se juuri on niin jännä tässä, että miksi paavin kirjat poltettiin, niin tässä on varmaan kymmenkunta, no itse asiassa näitä on täällä 30, mutta siis että niin näistä monet on se tiukkoja, joihin sitten Luther löytää vielä niin raamatun kohdan, että mitä tässä nyt rikotaan. Että se on aika vahvaa teologista työskentelyä. Että kyllä mä ajattelisin, että hän tekee tätä oikein niin kuin eksegeettistä työtä. Kieltääkö katolisen kirkko Jeesuksen ihan tulleeksi ihmiseksi? Ei, sitä kohtaa ei. Se on ikään kuin sen vanha harhaoppi, että siitä ei ole keskusteltu. Ei. Se on enemmän tätä vääristynyttä hengellisen vallan käyttöä. Joo, ei se kristologinen harha, ei. Siitä ei ole varmaan koskaan keskusteltu. Ihan kaikki nämä raamatukohdat ei, mistä äsken käytiin läpi, niin ei samalla tavalla varmaan. En muista, että Luther olisi näissä kohdissa missään niin käynyt. On ollut erilaisia paaveja, niin kuin edellinen paavi, eikö perussanomaakin on kirja? Tämä on nyt tähän aiheeseen luennossa. No niin, okei. Tämä on niin kuin mielenkiintoista sitten tähän. Mutta siis, että tämä on jännä kysymys, kun pohjustaa sitä seuraavaa luentoa tässä se, että kun me arvioidaan sitten myöhempiä vaiheita, niin miten ne samat kriteerit toimii, mikä oli Lutherille tärkeä. Sehän on siinä se tavallaan jännä kysymys. Pidikö Luther sitten paavia niin kuin pahempana antikristuksena kuin muovelijoita islamilaisia, kun näyttää, että se turkkilaisia lievempänä vaihtoehtona kuin paavia ja sen johtoa tai kirkollista johtoa? Joo, no kattokaa tota sen muut kirjoitukset, niin se toisen salin kappale siinä päättyy. Lutherin teksteissä on sellainen, se on itse asiassa käännösteksti, mä oon käyttänyt sitä muualla. Se on sellainen Rikkoldon Koranin kritiikki. Ja Luther sinne loppuun, se on kääntänyt sen ja sitten siihen loppuun laittanut omia kommentteja. Ja siellä lopun kommenteissa, niin siinä on tuossa se lause, että Luther kirjoittaa, että turkkilaisten sijaan juuri paavi on antikristus. Hän istuu hallitsee Herran temppelissä, eli kristillisessä kirkossa. Ja hän puhuu siinä suoraan, kun vertaa, että Lutherin mielestä Muhammed ei ole antikristus. Ikään kuin se antikristus tai tämmöinen. Koska Muhammed ei ole kristillisessä kirkossa. Mutta paavi on. Ja hän nimenomaan rinnastaa siinä
tekstissä. Se on tuossa valkilaitoksessa, tietysti tämä valkilaitoksen, se on siis se St. Louisissa tehty Lutherin niin kuin tota, saksankielisten teosten laitos, se on meillä hyllyssä tuolla, niin sitä nimitetään sen toimittajan mukaan Valkin laitokseksi, niin nämä numerot viittaa siihen, jos haluatte joskus katsoa, että mistä tekstissä on kysymys. Monet niistä löytyy, mutta ihan kaikkien näistäkään, mitä mä sanoin, niin ei löydy kyllä siitä englanninkielisestä käännöksestä sitten Lutherwörksistä, mutta siis, että sieltä ne löytyy. Mutta että siinä on olemassa tämmöinen teksti, jossa Luther puhuu sekä Muhammedista että sitten Paavista, koska sehän, ja Antikristuksen, se on tärkeä, koska turkkilaiset oli viinin porteilla, eli se oli iso kysymys, tämä muhammedilaiskysymys. Itse asiassa Malkandeinen Jobin kohdissa tässä Antikristuskohdassa hän puhuu myös näistä turkkilaisista ja Paavista Antikristuksena. Mä voin lukea sen, mulla tässä seuraavassa luennossa tulee, mutta niin. Ehkä mä säästän sen siihen. Säästä sinne, niin tuota. Nimenomaan siitä, että turkkilaiset on Antikristuksen joku osa ja sitten Paavi. Okay. Oliko Paavi on pää ja Turkki on käsi, kun se lyö Jumala. Joo, aivan. Joo, kyllä. Muuten aivan mainio apuväline sitten, kun haette näitä sitä, että niin tämä on yhdessä osassa, on tämä Blassin What Luther Says, mitä Luther sanoo. Tämä on myös kolme osana laitoksena meillä tuolla. Niin tämä on lyhyt Luther antologia, mihin on kerätty siis suoria sitaatteja Lutherilta. Tämä on hakuteos, ihan hakusanoilla. Mä katsoin täältä kohdasta Antikristus. Täällä on monta sivua sitaatteja. Ja sitten täällä on nämä lähteet. Mutta lähteet on näihin saksankielisiin laitoksiin. Lutherillahan on siis se Weimarin laitos, se iso tieteellinen laitos. Ja sitten on pari näitä muita, joista yksi on toi Valkin toimittama St. Louisissa Amerikassa, mutta saksaksi. Anteeksi, onko se kenen tota? Plus on tämä, P-L-A-S-S on tämä tekijänimi tässä, joka on koonnut tämän, siis toimittanut. Ja What Luther Says löytyy tuolta yksiosana ja se näin kolmeosana laitoksena meiltä hyllystä. Tosi näppärä tämmöinen. Ei tämä nyt ihan täyskonkordanssi ole, mutta siis että tämän kautta löytyy niin kuin. Ja sitten kun käyttää indeksejä avukseen niistä muista, niin löytyy kyllä avainkohtia erittäin hyvin näistä. Sitten varmaan jatkamme eteenpäin. Tehdäänkö niin, että STI tarjoaa meille kahvit ja aloitellaan sieltä, että käyvät vähän kupin kahvia ja tullaan takaisin. Joo, ja vessia. Joo, tarjoaa sen. Ollaan ihan kohta takaisin. Okei. Joo. 10 minuuttia. 10 minuuttia.